Oikein hyvää iltaa, god afton ja tervetuloa seuraamaan Loton ylimääräisen päävoiton arvontaa. Potissa odottaa 500 000 euroa 7 oikein veikanneille. Virallisena valvojina toimivat Leena Piipponen. Hyvää iltaa. Ja Kaija Uusisilta. Hyvää iltaa. Arvotaan 7 numeroa. Kolmekymmentäyksi, 5, 25 ja 20, 36, 3. Ja voittonumerot ovat siis 3, 4, 5, 20, 25, 31 ja 36. Vinstnumren är alltså 3, 4, 5, 20, 25, 31 och 36. Mä olin sellainen kunnon tallitonttu. Tuli sellainen miljöö, missä mä koin, että mä sain toteuttaa itteeni omana itsenäni. Se ei ole tavallaan tekninen suoritus, siinä pitää pystyä löytämään hevosen kanssa semmoinen symbioosi. Samalla soittimet on erilaisia, että sitä pitää osata tulkita ja lukea ja käskeä. Musiikki pitää antaa vielä mennessä, mutta joskus hyvät jutut sattuu vahingossa. Tässä ylimääräisessä arvonnassa ei valitettavasti löytynyt yhtään täysosumaa, joten lottopotti jatkaa kasvamistaan ensi lauantaihin. Ja tuolloin on tarjolla 2,8 miljoonaa euroa. Kiitoksia tästä ja kiitoksia, että valitsitte juuri minut tänne Aulis Gerlanderin saappaisiin. Ja oikein hyvää äitienpäivää kaikille.